Terve. Jakartan videoprojektin neljäntenä päivänä, eli perjantaina. Kaverit kävi kuvaamassa tuossa keskustan ulkopuolella kuvituskuvaa erilaisia tarinoita, ihmistarinoita varten. Eli kävivät ihmisten kotona ja työpaikkojen liepeillä ja kuvasivat pieniä pätkiä ihmisten tekemisestä. Ja sitten illansuussa kokouduttiin hotellin baarin terassille ja järjestettiin erilaisten tiedostojen kopiointi ja katsomishässäkkä. Ihan hyvää kamaa. Ja sitten tänään eli lauantaina tehtiin näihin samoihin juttuihin liittyvät varsinaiset haastattelut tuossa hiljaisemmalla sivukadulla. Tuli 4 erilaista ihmistarinaa Jakartasta. Sitten maanantaina on tarkoitus katsoa, että mitä on saatu aikaan. Kokoudutaan tänne uudestaan ja kaverit on editoinut jutut valmiiksi. Vähän korjataan ja käydään läpi, mikä oli viikon anti. Ja siinä se sitten alkaa ollakin. Finland people. Yeah. Before I meet the Finland drinking, the always drinking. Yeah. I meet drinking with me. You want drinking with me there? In Jalan Jaksa, follow me. Nice in the, follow me. Oh, I go to my hotel. I have this to work. Is your take camera? Yeah. For me. Okay. Minä lähden tästä nyt basaariin. Terve.